Liiton säveltäjistä, sanoittajista on meidän ikioma Kari Salli. Että kätkätin Mirrit saavat valmentajan mukaansa. Eiks niin? Ja että tänä iltana teille pystytte tarjoamaan 30 15 artistia, niin sen tekee mahdolliseksi tämä talkoo väki. Eli kaikki artistit tänä iltana talkoilla tekemässä teille huippuhyvää ohjelmaa, jotta saataisiin tämä punatakkinen mies Dublini. Joten kiitoksia, että teitä jo tässä vaiheessa on näin mahtava joukko paikalla. Tänään nostetaan tunnelmaa, kun me lähdetään täältä, niin Sallilla on se tunne ja näillä kätkätytöillä, että meille ei voi kukaan mitään. Yksi isämäistä on kaupunginjohto Antti Isatalous. Mutta hän on varmasti joutunut tänne yleisen joukkoon, joten jätetään kaupungin tervehdys ruskean kirjekuoren muodossa sitten tuonne Sallin taskuun jossain myöhemmässä vaiheessa. Joten lähdetään pikkuhiljaa fiilaamaan ja höylämään, ja ensimmäinen artisti tulee olemaan kuka? Hän on meidän ikioma julkis Den Christian Huhta. Thank you.
1999 kirjoittivat, eli Kristian oli kuollut, mutta vuonna 1994 hän vielä eleli tällä lavalla. Seuraava mies tulossa lavalle on monen kokkolalaisen tuttu. Elikkä mies, joka 70-luvulla oman bändinsä kanssa, bändin nimeltä Napoleon kanssa, lauleskeli rock and roll. 77 vuonna hän oli tuolla huipulla omalla tavallaan ja purjehti puhtaan kurjeen. Kuka on tämä henkilö? Aijaa! Hän teki vähän duokeikkoja välillä miehenä, Kari Tapio kanssa, Kari Pohjola kanssa. Ja tänä syksynä hän oli karsimassa myös viisi. Mutta kukaan ei tiedä vieläkään, asuuko hän Kokkolassa vai Kärjellä. Ruokaa näin sinun silmissä. Se oli vuonna 1992. Kaija Pohjola ja Ryks olivat silloin menossa Euroliigaan. Joo, mutta nyt onkin kaksi rättiä tyttöä sinne. Näin on, ja tuolla Ruotsalossa Ryks asustelee, ja siellä on syntynyt myös toinen hänen kappaleensa, joka on vähän arkisempi. Koiraa kuseittaan. Ryks, ole hyvä. Come on.
Kokkolalaisista muusikoista ei voida puhua, ellei puhuta miehestä, joka aikoinaan tuli tunnetuksi country ja blues kaverina. 86 hän levytti ensimmäisen levynsä. Kertoi kokkolalaisista kantreista. 96 minä ja Sirius on teillä. Ja koko ajan on tulossa lisää Kari Mäkiseltä. Mitä Kari Mäkinen tuohon kertoo? Niin, tulemme kuulemaan hänen uusimpiaan selibaatti bluesejaan. Ja mitä biisiä hän tänään laulee? Ensimmäisenä tulee Tää rakkaudelta, joo. Ja seuraavaksi selibaatti blues. Ja viimeisenä tulee kehiin tämmönen itsetyydyttäjä vielä biisi, eli Help Yourself! Sen jälkeen tulee selibaatti, tietenkin. Sitten me ollaan selibaatissa. Olen kirjoittanut laulun 11-vuotiaana, joka kertoo miehen selibaattiongelmista. Se tulee seuraavaksi. Se on ollut melkein yhtä kauan panasen kuin tuo Rexin laulu. Selibaatti blues. Thank you.
se implanttivaihe on kestänyt tarpeeksi kauan. Ja sitten ei jää jäljellä mitään muuta kuin Help Yourself, joka on seuraava biisi. Ja minun viimeisenä. Tää on Tommy Jonesia. Elikkä kiitoksia oikein paljon Kokkolan osuuspankki, Taina Hukari. Kerro vielä, yeah! Thank you.
Ahaa, nyt on olemassa voi tulla pieniä muutoksia. Onko Petri Möller kerennyt Kokkolaan? Okei, otetaan sitten pieni ohitus, eli jätetään Petri Möller sinne Mölleriin ja mennään. Ja mennään ohjelmassa eteenpäin. Elikkä siinä välillä kun Salli lähtee tuossa miettimään, eteenpäin mennään, niin. Jatketaan ja tässähän on lavalla Kööri tyttöjä kaksin kerroin. Toinen heistä on Päivi Virkkunen. Ja Päivi Virkkunen kuulostaa viime kesänä Keijo Särkijärven biisillä, joka kertoi. Päivihän yleensä on meidän soittaja kertoo, että Jarmo rakas, mutta tänään hän laulaa. Ihan Salli kunniaksen sen teille. Mutta ennen sitä. Päivi laulaa, taas kuulen sen. Vai kuullaanko se? Thank you.
Okei, ja Päivi Virkkunen tulee jatkamaan. Ja hän seuraava kappale on omistettu herralle nimeltä Kari Salli. Ja kappale tuntee nimen Rakas. Sitten tulee kitaristi yksi lisää kehiin. Arjun Tuomaranta.
Onnella apuja. Now, baby,
Mitenkä teidän pieni kohtasivat täällä?
meidän tiimi kohta sulle puhelimessa. Seksi puhelimessa. Thank you.
eteenpäin. Mutta oli mies nimeltä Kari Salli, Turusta tuli toinen mies nimeltä Matti Lentonen. Hyvä Matti! Mutta mikä mies on Matti Lentonen? Onko hän Turun lahja Suomen musiikille? Puolikas kätkät vaiko mies, joka ajelee? Kukla Pohtarilla, nimittäin se on Maken ensimmäinen biisi. Toivena nimeltä Kauan, mitä siellä Kukla Pohtarissa tehtiinkään Kauan. Tämä kertoo meille Make Lentonen, toinen mies kätkätin takana. Ole hyvä. Kiitos, Kari. Ja biisi, mikä on kauan vuodesta
pitkän biisin mielestä Make Lentonen. Ja Make varmaan tiesi kauan sen, että Euroviisuihin vielä tässä mennään. Kuka täältä puuttuu enää? Kuka puuttuu? Häh? Ketä puuttuu? Ketä? Ei kuulu! Hyvät juhlat vieraat, eli kaikki, jotka on valtiona tullut. Seuraavana on Kuorossa. Yeah.
Bye.
Kiitoksia Virpi ja Katja. Täällä on yksi uskollinen jäijä, joka on nostanut teille tätä ruusuja. Olkaa me tulla tätä pois. No niin, ja kerro vielä kunnon aplodit meidän kohtaan. Ja tietenkin meille koutuu pojille, eikä Karille ja Matjalle. Ja tässä on vähän esimakua, mitä Eurovisio tulossa on saaneet tuotantajien mennessä. Mutta ketä on tänä päivänä soittanut bändissä nimeltä Soul House? Ja rummuissa on kukas muu kuin Esa Tarvainen! Ja kaikki kokoalaista tuntee Esa Tarvaisen. Eihän noin rumaa miestä voida tuntematta. No niin, ja muuta lyömä soittimia. Eli tämmöistä kokonaista kioskia tuolla lailla hoitelee Simo Cheese Peltola. Ja kun pysytään vielä tässä rytmiä, eli kontrirytmissä, niin siihen kuuluu maailman ihmeellisin soittaja, eli basisti. Ja basson kaulaa hipeilyksee Ari Tarvainen. No niin, kyllä se sieltä näkökulmia irtoamaan. Sitten lavalla on piano ja paljon muita koskettimia. Ja sieltä äärestä löytyy kukas muu kuin Kennu Oplen. Pitkä-pitkä-niminen on hyvin äänestä jäljellä. Ja tänne lavalla on raahattu valille tuttu soitin, eli Urku Harmonit, tällä kertaa Aidot Harmonit. Ja niiden takaa löytyy kaveri nimeltä Tommi Peltola. Ja kun on kyse tämmöisestä kunnon kokoonpanosta, eli iso bändi, niin siinä kuuluu Läjä Torven soittaja. Muitakin kuin lapolaisia Tomin vääntäjä. Ja siellä on Toni takana Toni Klemola. Ja sitten tämmöisen bändin kuuluu myös tämmönen trumpetin. Ja trumpetin varressa on Risto Salmela. Että saadaan kaikki äänet esille artistin takana, niin meillä on tämmöinen kunnon kuoro, eli kööri. Ja ketä kaikkia kööriin kuuluu? Tasa-arvon vuoksi aloitetaan miehistä Anders Sjöberg. Ja tytöllä oli niin pieni päällä tätä konserttia varten, joten niin vähän tuli taamasta ylle. Ja toinen köyri viimeistä on kukas muu kuin Heli Uusimäki. Ja että saatais toinenkin naisen mukaan, niin siellä löytyy kukas muu kuin meidän kohtuullalaisten rakas Päivi Virkkunen! Ja että kun näin iso bändi on tasassa, tässä on harjoiteltu monet illat pääsiäiset pääpiirtyä tuolla Sallin studiolla ja Köyrinkin upeassa. Ja kapellimestarina on kukas muu kuin kuka? Aivan oikein, Kari Salli! Yeah.
Ja kevennetään vähän tunnelmaa ja otetaan todella kaunis biisi nimeltään. Stop!
Ja kaikki on hieno, kun ulkomaan tämä ilmastossa ei ole.
No ei, tämä ääni tarkkaan jo lapuolta, että on sitä loppuvaa sorttia.
siitä. Ja etän selitä. Seuraava kappale oli, että vanhaa perua, kun jokita on vitu hyvää. Ja helvetin koko ajan, että kivisee. Kymmenen vuotta sitten Kannuksesta myytti Kokkolan kaupunkiin nuori mies. Heti sen perään
Suosikkilehti kirjoitti vuonna 1985, onko hän vuoden Paul Young vai Cliff Richard? Ei, hän oli Jerry Kokkolasta. Kevään sävel 87, viides sija. Tänä vuonna melkein Euroviisu loppu kilpailuihin. Ja Jerry tulee kertomaan kauniin kappaleen nimeltään. Miljoona sanaa, lähes tulkoon, millä sanalla pääsee Euroviisuihin, mutta ei aivan. Jerryn vuorot tulee varmaan toisten. Luoksesta palaan ja vähän rockia, sitä tarjoaa meille Eskolan lupaus. Jerry. Toivonpana. Isä oli Eskolassa kokoisen kunnia hänen uskolleen. Omistan nämä seuraavat biisit hänelle. Mutta ennen siitä bändistä ei ole paljon muuta puhuttu kuin esitelty. Se vaan olisi niin kuin kertoa semmoisen jutun, että tämä bändi on treenannut nämä kaikki biisit. Noin viikossa. Eikö se ole aplodin arvosta? Kyllä jää yö
Kiitoksia. Se on viisi myös Tyrkillä. Euroviisa ei tänä vuonna päässyt. Eikä varmaan tämä biisi päässyt koskaan tämän illan jälkeen minkään Euroviisa, koska kaikenlainen julkinen esittäminen ennen kilpailuja on ei sallittua. Ja tänä iltana tämä biisi, kuten myös äsken, niin esitetään eka kertaa yleisölle. Biisi on nimeltään Luoksas palaan. Let's go.
Simolas. Sitten panna vähän jalalla korjasta. Annetaan nyt vielä aplodit tälle meidän ihanalle juontajaparille, Niinalle ja Jarkille. Ja vielä on sokerinappari tänään pohjalla. Elikkä mies nimeltä T.T. Puron taka! Missä on tämä Toholammin lahja laulava Keski-Pohjanmaalle? T.T. Puron taka! Halo, halo, halo! Näkyykö T.T. Puron taka? Mutta kerrotaan tässä pikku väliaikatieto, että
Tänään Mr. Salli ja kutatimeltään Kätkät on tehnyt virallisen vaakunan perjantai-illan yleisöennätyksen. Elikkä noin 900 henkeä. Yes! Täällä on ollut monia muita sponsoreita, on Kokkolan kaupunki ja Kokkolan osuuspankki ja on kokemusta, on kaikenlaista muuta, on kokua, etc. Ja Salli tulee jatkamaan suoria raportteita Dublinista Eurolinjalla aikanaan. Mutta missä on TT Purotaka? Joo, eli hän on jossain matkalla. Ja joten voitaisiin siirtyä Profiksissa eteenpäin, jos Keijo Keke Särkijärvi on paikalla. Keijo! Keijo. Ja sillä vaikka odotetaan Keijoa ja muutakin, eli tapsi Purotakaa. Niin onhan meillä bändi nimeltään Show Max. Ja tässä allekirjoittanut haluaa kiittää maistelin asiasta, kun Sallinkani kanssa lähdimme tänne Kalaikaan rakentamaan. Niin oli kiva lähteä tekemään työtä Sallin kanssa aiheesta, että saadaan nämä kätkät ylös ainoana paikkana Euroviisun karsinta voiton jälkeen ja ennen Dublinia. Arvatkaa minne? Kokkolaan! Yeah! Ja täällä on illan mittaan ollut semmoinen määrä esiintyjä. On ollut Kristiania ja Pena, on Rexia, Karimäkistä, Petri Väläriä ja Lentosen Magia. Ja jäämme vielä odottelemaan, onko Särkijärvi paikalla. Onks te jo tullut? Okei, ja siinä oli, kun lähdetään kahta puolta artistia etsimään, niin pannaan Salli, Päivi ja Kaija asialle. Eikö ne sieltä jotain löydy? Soul House, ole! Thank you.
kuin sateen, jopa hirmu myrskyn kaitaa. Myrkin on tuotteita, myrkkikään sanomaan ei saa. Sinä voit kentää vaikka kuuna, tai periaalla kiinnää. Minä seuraan sua sinne, tiemme pian puolissaan. Se on meidän kaikkien yhteinen sävel, se on meillä kaikissa verissä, meillä kaikilla verissä, se menee näin. Yeah.
minun korvani. Kiitoksia Keijo. Siinä on kova mies, kun rupeaa Jure Heikki laulaa tähän aikaan ilosta. Onko TT Purotakajo mahdollisesti saapurta? Ei näy vielä. Joten saaliinkaan mennä siihen, mihin on päätetty, että ohitetaan TT Purotakajaa sen jälkeen alkaa Soul House Rock Dance. Ja Soul House lähtee potkuriin. Ja löytyy. Oikein päästä vielä Soul House ja kehittämään TT Purotakajaa on löytynyt. Joten toivotetaan Tapsa tervetulleeksi. Ho! En tiedä vaivaako samoja tunteita tätä juontajan kumppania hiuksesta päätellen. Kun ne tunteiden jälkeen, mitäpäs muuta kuin nukkumaan, sillä vie minut uniin, on Tapsan toinen kappale. Ole hyvä! Kari Sallin biisi. Tää tulee mun uudelta
aikaisuutta pitkäsuutta levytellä alan väliä. Ja toinen biisi on puolikuisen tuotettu Valerin Pesosen kaverin käsillä. Ja viime kesänä levytty laulu nimetään Viime Metsin Kuntia. Olkaa hyvä.
tässä on se biisi, Great St. Wilders! Oh, I'd rather be alive.
Okei, okay, niin on koko ideaa. Sallikaahan täpäin. Kätkätit on menossa ja kohti Jyväskylää. Illan tavoite on saavutettu. Matkarahan Sallille Dubliniin. Ja sen kunniaksi kerran vielä, jee! Yeah! Tänä iltana teitä on Soulhouse-bändimässä viihdyttänyt valtava määrä artisteja. Ja jos paikalla on vielä Christian Huhta tai Lexi, Kari Mäkinen, Petri Möller, ainakin paikalla on Päivi Virkkunen ja Katja Lentonen. Havalvaa! Ja täältä löytyy Make. Ja sen me tiedetään, että Kätkätit tuotettavat matkalla Sisä-Suomeen. Ja paikalla on Heli Uusimaari. Mites Jerry Taukana? Ja Jerry löytyy varmaan jostain. Missä Veijo Saarela? Entäs TT Puratakas? Jostain löytyy. Ja Keijo Eke Särkijärvi. Ja koko illan teiltä on kiinnittynyt bändi nimeltään Soul House!
Kiitos. Me kumannetaan teille ja meillä ei ole enää mitään annettavaa. Nyt on kaikki siinä.